Lusenius katsoo ja katsoo, löytää hyvin poikittain syötöllä Mikael Keräsen ja Keränen naulaa 3-0. Partanesi valtaa yläpeltiin ja homma on ratkennut. Westerman pääsee kiekolle ja Westerman lähettää sen kohti maalia ja laittaa sen maaliin. Tästä aukeaa Paukkoselle paikka, loistavaa syöttö ja Jesse Paukku tasoittaa. Tästäkö tulee ensimmäinen, Keränen uittelee tyylikkäästi kiekon maaliin. Partanen väkisin maalin eteen ja Niklas Lusenius maalin kulmalta. Thank you.